se näytti paljon paremmalta kuin mitä mä muistin. Mä oon kerran aikaisemmin kyennyt katsomaan tän kotona ja silloin taisin syödä puolikkaa sohvatyynyä. Ja sitten vielä toisella kädellä pidin silmien edes. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä katsoin tän ihan avoimin silmin. Sitten mä katsoin ensimmäistä, oliko se noin mahtava lavastus? Ei tämä niin pahalta kuulostakaan. Ihan hyvä, ei mua enää hävetä. Mitä muistikuvia sulla on tuosta varsinaisesta esiintymistilanteesta? Koska osa kertoo, että ei muista ollenkaan mitään. Ei, en mäkään muista kyllä tosta juuri mitään. Että kaikki tuntui niinku, jotenkin silleen niinku täysin usvalta. Että kyllä mä niinku, jotenkin niinku jollain alitajunnalla sitä vaan niinku luotti, että kyllä kai mä tämän biisin osaan, kun mä oon tähän astikin tämän osannut. Mutta Mä tunsin olevani hyvin pystymättä tästä seinästä revästy suorastaan tuosta jostain Kino Helsingin kellarista vasta valmistunut näyttelijä, niin tuommoisella isolla estraadilla, niin kyllä mä tunsin olevani aika väärässä paikassa, mutta onneksi ei näytä siltä. Kaija, kaupungin liikkuu sellaisia sitkeitä huhuja, että sinä ja Ile Kallio löysitte toisenne juuri Euroviisujen kautta. Pitääkö tämä huhu paikkansa? Sehän kuulostaisi kivalta, jos se pitäisi paikkansa. Kyllä me oltiin löydetty toisemme vähän aikaisemmin jo tosi työn merkeissä kyllä, mutta kyllä me toisemme tunnettiin jo ennen viisuja.